Saunalahteen saadaan katto pään päälle. Erikoiseksi tilanteen tekee se, että katolla häärii vain yksi mies. Normaalistihan asennuksessa tarvitaan vähintään 2 miestä nostelemaan kattopeltejä. Täällä asennetaankin alumiinikattoa. Suurimmat asennuksessa olevat hyödyt on nimenomaan se, että on älyttömän kevyttä leikata ja kevyttä tavaraa käsitellä. Eli yksi mies pystyy tekemään tosi helposti koko hoidon. Tällä se osa pystyy yksi mies helposti kantamaan. Ihan leijuu lähes. Jos alumiinikatto hemmottelee asentajaa, niin edut kuluttajalle ovat myös varsin houkuttelevia. Suurimmat eduthan on hinta kuparikattoon verrattuna ja lähes sama kestoikä kuparikaton kanssa. Eli meillä on alumiinilla on 40 vuoden takuu vesitiiveydelle ja lisäksi tälle pinnotteelle. Alumiinikatto on siis kuparikattoa huokeampi ratkaisu ja helpompi huollettava. Huolloksi riittää vain roskien poistaminen. Puolestaan sinkittyyn kattoon verratessa monia kattoja paikoilleen paukutellut asentajamme tunnusti edun tulevan alhaisesta äänen tasosta. Hiljaisempi työstää ja uskoisin, että on myös hiljaisempi sadeveet ja muut. Alumiini, kun se on kevyempää tavaraa. Se ei ole jotenkin niin rämisevä. Porvoon vaskisepät ovat tiettävästi ainoa alumiinikaton asennukseen ja takuuseen tarvittavan sertifikaatin omaava yritys Suomessa.